No niin, terve. Nyt ois MV3 taas kerran. Villagessa Dropzone. Ja mä oon taas ylempi. Mä oon alempi. Vedetään snippuilla. Kuka käyttää 60? Ota vähän niin. Kyllä seiska. No. Oi vitsi, ne vois opettaa meidän kavereita. Mä menen hakee. Mitä Mistä se tuli? Ja sitten tässä säämmösärä katos. Eikä. Mä en saada yhden tapaa. Kuole! Oho. Hei, meidän tiimiläinen sai triple. Mä käyn pölliin vihollisten mukaan. Sitten tulee attack helikopteri. Veikkaa, että se on feikki. Ei olla. Attack helikopteri päällä. Kopteri. Helikopteri. Tää on missään koko Oo! Hitmark. Tuolla. Oho. Kuole! Menee aika huonosti. No 2 hitmarkeria ei kuollut. Mä ammun sitä kaulaa. Toisen. Toi oli just se. Vitun pälli. Her package on the way. Hei, missä mun attack helikopteri? Mähän laitoin sen. Ei varo! Mä näin sen. Tiennytkö? Ei se tossa. Saa. Vittu. Kukas nuo on taas semmosia aimputtiimia. Jep, jep. Kato. Mennään kannun tähän. Vittu. Tää, vittu. 0/7. 5/5. Arvosanaksi antaisin 5/5. Saatana siis. Mitä vittu mä ammun? Skills. Jee. Hacks Pro. Vittu. Ei. Persereikä. Rust. Persereikä. Vittu. Siinä. Kuole. Ei, mitä vittua. Kuole nyt. Ei kun nyt. Skill 361 kape. Nyt mennään russimään snippuun. Persereikä mä sain precision. Ei ollut mun. Nyt mä laitan se tonne. Tässä on vielä yhtä tappoa. No, minä oon saanut 2. Hei, sulla on 4. Vittu. Vittu, en mä saa yhtään tappaa precisionista. Vaikka mä laitoin sen sinne, missä oli ihan helvetin. Ai joo, se oli niitten presissä. Se oli mun. Mut siellä oli niitten kanssa. 1. Toinen oli mun.
Jos sä sanotkaan. Hei, niillä on Juggernaut. Ota barretit esiin. Joo, mulla on jo. Tai on ollut jo. Tuen kuoli. Jippii. No vittu. Nyt lähtee. Mitä ei oo takaa. Mä oon sit ainakin aika surkea pelaamaan. Minä myös. Että älkää vittu ihmetelkö ja kommentoikaa paljon. Ja nyt mä otan tästä IM:stä IMSin. Se oli feikki, ei ollut. Se ei ollut feikki. Perseree. Nyt kuole. 100. No voi. Perseree. Ei kun en mä vielä. Oo. Juggernautti. Skis. Toivottavasti jaksatte katsoa tätä Nobo-video, kun luuserit pelaa. Tai no tässä luuserit. Oi vitu. Pällimälli. Katso mälli. Skills. Mä killaan. No voi. Perse reikka. Perseleek. Lähtee hyökkää. Joo. No totta kai. Nyt vittu mä pöllin. Hei, muun tehtiin viimeinen snipulla. Voi vittu. Joo. Joo, moro.